Teidän joukkueenne ei varsinaisesti ole levännyt laakereillaan. Joulukuussa oli 2 tapahtumaa ja nyt sitten viikonloppuna kartoitettiin pelaajia Vierumäellä tulevaisuuden tähdetapahtumassa. Sellaisia, jotka maajoukkueen portteja kolkuttelevat. Summaisitko nämä tapahtumat lyhyesti? No joo, tosiaan eilen päätettiin tuossa iltapäivästä toi leiri ja oli hyvä tuollainen kartoitustapahtuma, missä meillä oli sellainen 30, vähän päälle 30 pelaajaa, jotka oli pelannut jo maajoukkueen mukana noissa ensimmäisissä turnauksissa ja nyt sitten oli vielä päälle 30 sellaista pelaajaa, jotka sitten ei ollut vielä niitä KV-pelejä pelannut, että saatiin hyvä miksi siihen ja oli sellainen koulutus- ja opetustapahtuma myös, että päästiin pelaajien kanssa kyllä urheilijaksi kasvamisessa ja kansainvälisen pelin vaatimustason kautta niin kuin siihen kiinni ja siitä tietysti hyvä asia, noin 20 kisat ja sieltä tullut materiaali, niin yritettiin sitä sitten totta kai heti jalkauttaa tuonne meidän ryhmään. Ja tosiaan Ruotsin pelit oli ennen joulua ja sitten joulun jälkeen pelattiin 5 maan turnaus tuo Imatralla. Ja hyvää infoa tietysti pelaajille ensimmäistä kovista KV-peleistä ja vastustajista. Ja mentiin 2 eri ryhmällä ja oikeastaan molemmat turnaukset oli sellaisia, että ekat pelit oli hyviä ja sitten tuli vähän isompi kuoppa ja sitten parannettiin tosi paljon siihen loppuun. Mutta sillä on äärettömän tärkeitä ja hienoja kokemuksia ja nyt päästään jo siihen, että meillä on päälle 50 pelaajaa pelannut kansainvälisiä pelejä tässä ikäluokassa jo ensimmäiseen 3 kuukauteen, että ollaan hyvää iso ryhmää pyritty pitää yllä ja nyt ollaan saatu, ja pojat on ennen kaikkea saanut niitä kokemuksia, mikä on tärkeintä sitten sinne omaan arkeen. No, uusia kokemuksia on luvassa myös ensi viikolla, eli teidän ikäluokalle edessä on ensimmäinen ulkomaan maajoukkueturnaus Tšekeissä. Mitä odotuksia valmennuksella on ensi viikolla? No joo, kyllä odotukset on sillä lailla mielenkiintoiset, että tosiaan Ruotsi ja Tšekkiä pidän kyllä nyt näin ensisilmäyksellä, niin siinä on 3 Euroopan parasta joukkuetta pelaa tuollaiseen miniturnaukseen ja molempia vastaan 2 kertaa, niin tulee kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen. Ja vielä 4 peliä 5 päivään, niin pojat pääsee kyllä puristaa itsestään kunnolla, että on kyllä tärkeä tapahtuma tässä meidän matkalla ja varsinkin tähän kauden loppuun, että meillä on enää kuitenkin sit 2 tapahtumaa jäljellä, että ne vähenee ennen sitten taas tulevaa, mutta hyvät kovat haasteet ja me halutaan tietysti olla se joukkue, joka tässä kauden aikana kehittyy hyvin ja nyt me päästään sitä seuraavaa steppiä sitten mittaamaan. No nyt kohta näkyviin tulee joukkue, joka nyt on lähdössä matkaan mukaan, mutta kuten sanoit, niin 50 poikaa on nyt sitten käynyt jo ringissä mukana. Mitä se käytännössä tarkoittaa, kun kutsu maajoukkueeseen käy, niin minkälaista yhteistyötä sitten sen jälkeen seuraa maajoukkueen ja seurajoukkueen välillä? No joo, sehän on tietysti, sehän on oikeastaan se kaikista tärkein asia sitten, että noin viikot mitä me ollaan, niin kuitenkin sitten täytyy muistaa, että se seuratyö, seura-arki kasvattaa heistä sitten niitä huippupelaajia ja nämä kokemukset on äärimmäisen tärkeitä luonnollisesti pelaajille, mutta se vahva yhteistyö siellä olevien niin kuin ihmisten kanssa, että jos tuossa niin kuin mietitään, niin siinä on sellainen 1-3 henkilöä per seura sitten, kenen kanssa käydään erilaisia palautteita läpi sitten pelaajan toiminnasta ja pelaajan kehityskohteista ja vahvuuksista ja sitten seurat yleensä niistä kyllä hienosti ottaa koppia ja lähtee viemään eteenpäin. Totta kai tärkeintä, että se pelaaja itse saa sen palautteen ja hän sen ymmärtää, että mitä pitää tehdä. Että kyllähän tämä vahva yhteistyö, mitä tähän on niin kuin rakentunut viime vuosien ja varmasti yli 10 vuotta ja sitä tehty, niin on kyllä tämä meidän suomikiekon suurin vahvuus, että se on kyllä nopeasti tässä itsekin huomannut jo lyhyessä ajassa, että se on äärimmäisen tärkeä asia. Ja niin kuin mä sanoin, niin nyt ne 50 poikaa, jotka on KV-pelejä pelannut tai ollut tuossa maajoukkueen mukana, niin kyllähän sitä aina toivoo, että ne on sitten niitä vetureita, kun ne on nähnyt, mitä se huipulla tavallaan se meno on ja kuinka kovaa siellä mennään ja minkälainen se vaatimustaso siellä on tän ikäisissä, niin mä toivon, että ne sitten vie sitä viestiä taas sinne joukkuekavereille ja näyttää sillä omalla tekemisellään ja on niitä vahvoja vetureita siellä harjoittelussa ja peleissä. Selvä. Kiitos Matti tästä ja tsemppiä turnaukseen. Myös alle 16-vuotiaiden maajoukkueiden ensi viikon pelit kotikatsomoihin välittää Leijona TV.